metsä, siellä metsässä voi nähdä vaikka mitä eläimiä. Peuroja, villisikoja, karhuja. Entäs nyt? Täällä on tosi hienoja paikkoja. Niin kun mä haluan lukea tämän kirjan loppuun. Oona. Mä näin villiyrttejä tuolla joella. Ajattelin, että jos mä kävisin vähän keräämässä niitä. Lähdetkö ton uunin pois päältä 5 minuutin kuluttua? Joo. Thank you.
tapahtui? Mä eksyin. Mut sit se karhu näytti mulle tien kotiin. Mitä?